Eistaa. Todella nopeasti Anton Ollikaisella paikka maalinreustalla. Paljon sotkua ja paljon siinä ei nokka tuhise, kun Emil Oksanen, U18 maailmanmestari, laittaa pelin 1-0. Siinä kerkesi alle 30 sekuntia mennä ja Forssan palloseura päästää ensimmäisen maalin. Todella kliinistä viimeistelyä Kiekko Espoolta. Ja näin ensimmäinen minuutti, ensimmäinen maali. Kiekko Espoo 1-0. Ja todella shokki alkoi Forssan palloseuralla, mutta tässä vaiheessa ei sitten pidä ruveta synkistelemään. Nimittäin tässä on vielä palloseura. Tällä kertaa joutuu puolustamaan vähän pidempään kuin Kiekko Espoo. Pyörittää taas ja tekee maalin. Oskar Leppänen laittaa pelin 2-0. Nopea vastahyökkäys, lyhyt pyöritys ja 2-0 sisään. Oskar Leppänen ohjaa kiekon kattoon. Ja Kiekko Espoo tekee toisen maalin tähän erään. Hyvännäköistä peliä molemmilta, mutta Kiekko Espoo on se, joka viimeistelee näitä maaleja tehokkaasti. Tehokkaammin kuin mitä Kiekko Espoo, Forssan palloseura. Ja tuo on varmasti todella lailla. Mitä tiukempana peli pysyy, sen parempi. Ja sitten saadaan Forsblom läpi. Karkuun ja laittaa! 2-1! Ja sieltä ensin hylätty maali. Forssan palloseura tulee maalin päähän. Minuutti 52 ensimmäistä erää jäljellä. Forssan palloseura pääsee takaisin tähän peliin. Ja Forssan jäähallissa on kyllä melua keskiviikkoiltana. Katsokaa tätä. Forsblom oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Pääsee karkuun ja laittaa pelin 2-1. Nyt kuitenkin tähän peliin se tulee sitten myöhemmin. Jos sen täältä tilastoista löydän, Laatikaisella on paikka laittaa peli 3-1, ja senhän tekeekin Arto Laatikaisen ensimmäinen maali uskoakseni tällä kaudella. Se tulee kivaan paikkaan, Arto Laatikainen, juuri kun forssalaiset pääsivät juhlimasta. Arto Laatikainen laittaa pelin 3-1, kun on minuutti 18 ensimmäistä erää jäljellä. Ja tämä on taas sitten kylmä suihku niskaan heti, kun näytti hyvältä. Niin Arto Laatikainen tulee ja laittaa pekaa tehdä kavennusmaali tämän erän loppuun. Karjalainen maaliedustalla ensimmäistä kertaa näyttää vähän aikaa siltä, että tässä on jotain ideaa. Kiekko poppii maaliin! Forssan palloseura 3-2. Se kauan kaivattu kavennusmaali. Seuraavat 2 minuuttia pitääkin sitten pitää huoli siitä, ettei Kiekko Espoo pääse taas tekemään siitä 2 maalin johtoa, niin kuin viimeksi todella nopeasti maalin jälkeen. Kiekko Espoon tuli ja laittoi pelin taas 3-1. Tällä kertaa sitten puolustuksen on oltava loistavaa. Se ohjataan, sitten lähtee Forssa 3-1 vastaan. Nyt on paikka tehdä. Tekeekö Forssan palloseura? Kyllä tekee! 3-3 voi, mikä kuvio. Siinä ei hätiköity viimeistelyssä yhtään, vaan vielä yksi syöttö. Ja palasiksi murenee Kiekko Espoon maalivahtipeli ja puolustusosasto tuossa. Sanotaan, että 4 syöttöä rikkoo minkä vaan puolustuksen, mutta 3 riittää. Forsblom ja sieltä vielä syöttö Juhani Tammiselle, joka laittaa pelin 3-3. Forssa tekee kuin tekeekin sen. Peli on 3 sekuntia aikaa. Merikanto McLean. Laukaus lähtee ja maaliin menee. Kiekko Espoo tekee 4-3 ja ratkaisee. Ratkaisee tällä ylivoimalla 4-3 tilanteen itselleen. Tämä varmasti harmittaa myös Anssi Rantasta, joukkueen kapteenia, joka luistelee vaihtopenkistä takaisin, mutta sitten on laitettava vaan ruuttamatoa koukkuun ja haettava tasoitus uudestaan. Mutta tällä kertaa Kiekko Espoo tulee vielä 4-3. 3 sekuntia jää ylivoimakelloon aikaa. Väkivaltaisuudesta tulee. Menikö se maaliin vai ei? Ainakin Eeri Kautio ja Anton Ollikainen nostaa kädet pystyyn. Sitten mennään videon katsomaan, menikö se maaliin. Tolppaan se näytti kilahtavan, mutta siellä oli lähellä Anton Ollikainen, joka nostaa kädet pystyyn. Kyllä se näyttää, että se vain ylärimaan kilahtaa. Otitko kirkas silmän Forssassa ja Loimaalla? Se kotimainen palveleva silmäsi liike. Katsotaan nyt vielä kerran tästä. Hyvin pyörii kiekko, siellä on Eeri Kautio valmiina laukomaan ja laukoo sitten ylärimaan. Mielestäni tuo ei kyllä maalissa käy. Vaikea se on täältä piippuhyllyltä katsoa, mutta katsotaan nyt videolta kuitenkin. Varmaan aika nopeasti saadaan päätös.
aika pitkään tässä sitten kuitenkin menee. Tilanne ei olekaan niin mustavalkoinen kuin miltä se tänne ylös näyttää. Nyt sitten tiedetään, oliko se Eeri Kaution maali vai ei. Ja kyllä se menee maaliin. Siltä se ei näyttänyt tästä kuvakulmasta, mutta maaliin se menee. Eeri Kautio 5-3. Jostain siellä maalin sisällä kimpoaa.